Joo. Keissihän meni niin, että... Otatko mulla halki täältä? Keissi meni niin, että mä menin tankkaamaan ihan omassa rauhassani. Saan tankattu, on laittamassa pyörää käyntiin, mummo tulee tankille, että... Tää kiihdyttelitte tuolla äsken tuolla myllyn parkkihallissa. Ei olla kiihdytelty. Omasta mielestäni. Ja no, kun tää on saatu päätökseen, niin mä sain hänelle suostuteltu, että me ajellaan ihan rauhassa loppupäivä. Eikä ole mitään hätää. Kaikki tulee menemään hyvin. Siinä kohtaa mä oon lähtemässä, hänellä ovi ikkuna auki. Hän seisoo siinä. Ja jostain syystä joku on jättänyt siihen mun renkaan eteen täyden Kefiluksen mehupurkin. Siis vittu litran. Ja yhtään sen enempää ajattelematta ajan sen yli. Ja se litran mehupurkki räjähtää sinne autoon sisään sitä naista päin ja se lähtee aivan meidän perään. Oliko se nainen laittanut se siihen? En mä tiedä ketä semmosia laittaa. Se näkyy tossa kobra. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the